Tämä ilta menee suurin piirtein sillä lailla, että mä otan tässä tämän opetusosio ja sitten meillä on kahvipaussi. Sinikka ja Martti on laittanut meille tuonne kahvit ja sitten jatketaan vielä Marjon johdolla sitten sellainen rukousosio siihen päälle, niin saadaan rukoilla ja sitten jakaa myöskin ihan erilaisia rukousaiheita, mitä sitten on sydämellä. Mutta pyydetään siunausta tähän ja käydään sitten itse asiaa ja sukelletaan sanaa. Pyhä taivaan isä, me kiitämme, että saadaan Jeesuksen nimessä olla koolle. Herra, me kiitämme sinun elävästä sanasta. Me kiitämme Jeesus siitä, että tuo sana on tullut meille pelastukseksi. Se on antanut meille valon ja toivon ja siinä on voima. Herra, me kiitämme siitä, että saadaan lukea omalla äidinkielellämme sinun sanaasi, Jeesus. Ja Herra, me rukoilen oikein, että me todella oltaisiin sanan tekijöitä, ei vain sen kuulijoita, vaan että sana saisi meissä sen muodon, mitä varten, Herra, sä olet sen meille antanut. Ja me saisimme toteuttaa sitä jokainen omassa elämässämme, saisimme toteuttaa sitä seurakunnan elämässä. Ja Herra, siunaus myöskin saman kautta saisi tulla tähän maailmaan kaikkien ihmisten osaksi. Tätä rukoilemme ja Herra, kiitämme, että annat meille ymmärrystä, valaiset Pyhän Henkesi kautta jälleen kirjoituksia ja avaat meille, Herra, sinun sanasi rikkauksia Jeesuksen nimessä. Aamen. No niin, tämä Raamattukoulu, muutama ihan tällainen infoasia tähän, eli meillä on alkamassa tämmöinen Raamattukoulu ja olette nyt ensimmäisellä tunnilla. Ja tämän syksyn aikana meillä on 9 tuollaista torstaita. Ja tänään puhutaan vähän Raamatun synnystä, kirjoittajista, tulkinnan päälinjoista, tällaista teoreettista pohjaa. Sitten seuraavalla kerralla, joka on 29. elokuuta, niin katsotaan Raamatun yleiskatsaus Vanhan testamentin ja Uuden testamentin osalta. Siinä on Jyrki Isosella mukana. Sitten Lea pitää meille luomisesta. Sitten siellä on Raamatun ihmiskuva ja terve minäkäsitys aiheena. Ja sitten Jeesuksesta, kuka hän oli, millainen ja miksi hän tuli. Jyrki on siinä mukana. Sitten on 3 ihmeellistä voimaa, synti, laki ja armo. Simi Huhtala on siinä mukana. Sitten meillä on marraskuussa tuommoinen Raamattu viikonloppu kalattalaiskirjeen teemasta. Siinä on 5 opetusosiota. Siinä on Samuel Tedder Jyväskylästä mukana. Siinä ja sitten on ihmeistä suurin, eli puhutaan uudesti syntymisestä, mitä tapahtuu meidän hengessämme, kun me tullaan uskoon ja miten Jumala luo sen uudeksi. Ja sitten on vanhuskaus, luostus ja sovitus. Antti on siinä opettajana ja sitten vielä ennen joulua niin hyvänpäiväinen hoidossa tämmöinen sieluhoidollinen teema. Risto on siinä opettajana. Ja ajatuksena on keväällä sitten jatkaa ehkä muutamalla aiheteemalla alkutalvesta ja sitten katsoa yleiskatsauksia Vanhan testamentin kirjoihin. Ja jos Herra suoja ja suunnitelma toteutuu, niin ensi syksynä toinen osio, jossa on syksyllä tämmöisiä samanlaisia aiheita ja sitten keväällä 21, on sitten jo kevät, onko se 21 jo? Joo. Niin sitten olisi Uuden testamentin kirjoista sitten ja kirjeistä tällaisia yleiskatsauksia. Tämä on niin se mun suunnitelma ja visio. Katsotaan, miten sitten homma toteutuu. Kiitos, kun muistatte rukouksen. Raamattu kirjojen kirja. Ja mikä kirja tämä Raamattu oikein on? Pyhä kirja. Se on pyhä kirja, joo. Miten se on tullut meille tänne? Ja miten se on muodostunut? Jotain siitä tänään katsotaan ja miten sitä oikeastaan tulee lukea. Ja miksi Raamattua vastaan on niin paljon hyökätään? Mikä on siinä se voima, sen salaisuus? Ja nyt esimerkiksi jos seurataan uutistapahtumia, niin nyt meillä on, voi sanoa, että Paavo Ruotsalaisten käräjien jälkeen ensimmäinen syyteharkinta Raamatun siteraamisesti julkisesti tulossa Päivi Räsäsen osalta. Eli se on ihan semmoista outoa, mitä me ei olla totuttu. Jotain siinä on semmoista voimallista ja väkevää. Ja tärkeää, että me rakastetaan Raamattua ja annetaan se ennen kaikkea elää meissä ja meidän kauttamme. Mutta Raamatun synty, kirjoittajat ja tulkinnan päälinjat. Mulla on tämmöinen tiivis paketti, tässä on paljon asiaa. Kaikki tulee tuohon dialle ihan sen takia, että sä kuulet, näet ja voit tosiaan lukea, niin se syventää aina oppimisprosessia.
koko Raamattu, eli tämä vanha testamentti ja uusi testamentti, se on yksinkertaisesti, se on ilmoitus Jeesuksesta. Se ei ole sen vaikeampi ja monimutkaisempi kirja. Ja Raamattu on ilmoitus siis lunastuksesta. Jumalan tahdosta ja halusta pelastaa luomansa ihminen ja tuoda näin synteihinsä eksynyt ihminen kotiin. Ja mä oon miettinyt tällä viikolla, että miksi tätä sanomaa pitää vastustaa? Miksi ihminen vastustaa Raamatun sanaa? Miksi ihminen luonnostaan vastustaa Jumalan hyvää tahtoa? Koska Raamatun ilmoitus on näyttää tie eksyneelle kotiin. Se tie on tietysti Jeesus Kristus, mutta miksi ihminen tätä vastustaa, niin sitä voi miettiä. Jeesus sanoi itse näin, että te tutkitte kirjoituksia, koska luulette, että teillä niissä on iankaikkinen elämä, ja juuri ne todistavat minusta. Silti te ette tahdo tulla minun luokseni, että saisitte elämän. Elikkä koko Raamattu on ilmoitus Jeesuksesta. Kirjoitukset, joihin Jeesus tässä viittaa, on tietysti vanha testamentti, ja ne todistaa hänestä ja johtaa meidät hänen yhteyteen. Kaiken Raamatun lukemisen ja tutkimisen tulee johtaa meitä aina tämmöiseen syvempään Jeesuksen tuntemiseen. Muuten se on turhaa. Syvempi Jeesuksen tunteminen. Muuten, no kaikki asiat on sellaisia sivujuttuja, mutta kaikkein keskeisin se on, että me opitaan tuntea Jeesus ja rakastutaan häneen ja luotetaan häneen syvemmin ja syvemmin. Vanha testamentti, se on yksinkertaisesti se on lupaus ja ennustus Messiaasta, ja uusi testamentti on sitten kuvaus tuon lupauksen täyttymisestä. Ja tuo kysymys, että miksi tätä Raamattua tulisi sitten vastustaa, mitä järkeä siinä on. Kaikki ei tietenkään sitä vastusta, se on maailman eniten myydyin kirja, eniten luetuin kirja, mutta me huomataan, niin kuin tuon uutisjutun tuossa heitin pohjalle, niin me huomataan, että Raamattua myöskin vastustetaan, ja me ollaan nyt Suomessa siinä tilanteessa, että sen julkinen vastustaminen ja häpäisy on tullut niin kuin muoti-ilmiöksi. Raamatussa on tietysti jotain ongelmakohtia ja siellä jää joitain kysymyksiä avoimeksi ja voidaan myöskin katsoa, että siellä on jotain ristiriitaisuuksia. Mä haluan niistä ihan muutaman sanan ennen kuin mennään eteenpäin. Tämä Raamatun ydinilmoitus Jumalan pelastavasta rakkaudesta ja Jeesuksesta on niin selkeä ja vahva, ettei mikään avoimeksi jäävä kysymys tai ongelmalta tuntuva ristiriitaisuus voi sitä himmentää. Tämä on ehkä tärkeä niin kuin oivaltaa. Olihan sitten käännöstarkkuuteen tai kulttuuriin sidonnaiseen tulkintaan tai johonkin epäkohtiin liittyviä juttuja, niin mikään niistä ei tee tyhjäksi sitä, että Jeesus on syntisten ystävä. Ja tämä on tosi tärkeä niin kuin oivaltaa, koska kun me kohdataan Raamattu kriittisyyttä, niin sitä tosiasiaa ei voi ottaa pois mikään asia. Ja tämä riittää meille. Tämä riittää ainakin mulle. Mä oon niin yksinkertainen, että se riittää mulle. Siellä on kohtia, joita ei ymmärretä, kohtia, joita ei ehkä ihan käsitetä, mutta tämä ydinilmoitus, se on niin selkeä ja vahva. Mä ajattelen, että kun kohtaat itsessäsi tai muissa näitä Raamatun arvovaltaa himmentäviä epäilyksiä tai kysymyksiä, niin voit aina ohjata ajatukset Jeesukseen ja Jumalan pelastussuunnitelmaan, sillä se löytyy Raamatusta aina ja se löytyy selkeästi. Kyllähän siihen kuuluu lupausta, että viisaus lisääntyy lopun aikana. Kyllä. Me osataan turkita. Kyllä. Eli päivän termi, tämmöinen apologetiikka, eli uskon puolustus. Eli me tarvitaan myöskin tätä. Kirjoitusten synty. Eräs murrosikäinen nuori sanoi mulle kerran, että mä en usko, kun on sun Raamattu, että sehän on vain ihmisten tekemä kirja. Jossain kirkolliskokouksessa munkit istui piirissä ja heitteli keskelle istumarinkiä erilaisia kirjoituksia ja sanoi, että siinä on Raamattu. Tämä kritisoija oli mun oma poika. Ja tiedätte, että mä en jäänyt ihan sanattomaksi, mutta se laittoi ajattelemaan, että missä menee tämän päivän nuori, koska hän oli kouluopetuksesta saanut tämän ideologian. Ja se laittoi myöskin ajattelemaan, että mitä mä voin sanoa tällaisessa tilanteessa, kun meidän pyhää Raamattua haastetaan. Mitä mä voin sanoa? Millä asenteella mä toimin siinä? Myöskin, että
mä haluan, niin kun, että meillä on uskovina, meillä on työkaluja just tähän uskon puolustukseen. Ja tota, niin sen takia myöskin tämä Raamattokoulu ja sen takia ihan tämmöinen vähän kuivalta otsikolta kuulostava aihekin, että ihan, että meillä on tietoa, me ymmärretään, miten kaikki on Jumalan suunnitelmassa syntynyt. Otetaan pieni yleiskatsaus. Raamattu on siis 66 kirjan kirjasto, joka jakautuu kahteen osaan, 39 vanhan testamentin ja 27 uuden testamentin kirjaan. Raamattu on syntynyt 1500 vuoden aikana kolmen maanosan risteysalueella siellä maailman navassa, Aasian, Afrikan ja Euroopan risteyskohdassa. Ja sillä on vähintään 40 eri kirjoittajaa. Ja Raamattu käsittää historiallisen ja futurologisen ilmoituksen ihmiskunnan alusta sen loppuun saakka. Ja tämä on ehkä tärkeä ymmärtää, että Raamattu on Jumalan näkökulmasta kirjoitettu ilmoitus. Se on Jumalan näkökulma asioihin ja tilanteisiin. Jotain ajatuksia Raamatun synnystä. Tämän ajan mediamyllytyksen keskellä, jossa TV-kamerat juoksee kadulla, kun jotain tapahtuu ja me nähdään se toiselta puolta maailmaa välittömästi omissa kodeissamme, niin meidän on ehkä vaikea ymmärtää ja saada mielikuva, että miten ihan oikeasti nämä kirjoitukset on syntynyt. Miten se tieto on siirtynyt meille tähän aikaan? Ja sen takia muutama ajatus tästä. Raamatun synnyn keskeisenä perustana on tietysti Pyhän Hengen inspiraatio, Jumalan inspiraatio, ja ihmiset on sitten kirjoittaneet sen muistiin, mitä he saivat Jumalalta. Ja Raamattu on tämmöinen Jumalan ja ihmisen välinen yhteistyön tulos, joka kertoo totuuden Jumalasta itsestään, hänen olemassaolostaan ja luonteestaan. Se ilmoittaa myöskin totuuden sinusta ja minusta, ja se sisältää kaiken sen tiedon, mitä me tarvitaan elämään ajatellen ja iankaikkisuutta varten. Ja tämä kirjoitusten ensimmäinen vaihe, se on sisältänyt aina tällaisen suullisen perimätiedon tallentamisen kirjalliseen muotoon. Ja Paavali kirjoittaa toisessa Timoteuskirjassa näin. Pysy sinä siinä, minkä olet oppinut ja mistä olet varma, koska tiedät, keiltä olet sen oppinut. Olet myös jo lapsuudestasi asti tuntenut pyhät kirjoitukset. Ja tässä jälleen viitataan vanhaan testamenttiin, koska tämä on alkuseurakunnan aikana, niin ei ollut vielä uutta testamenttia tullut. Jotka voivat tehdä sinut viisaaksi niin, että pelastut uskon kautta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Ja sitten Paavali jatkaa näin. Koko Raamattu on syntynyt Jumalan hengen vaikutuksesta ja se on hyödyllinen opetukseksi, nuhteeksi, ojennukseksi ja kasvatukseksi vanhuskaudessa, jotta Jumalan ihminen olisi täydellinen ja varustautunut kaikkiin hyviin tekoihin. Tämä on hieno tämä termi, se on syntynyt. Syntyä voi vain, kun on joku, jolla on elämä ja se antaa sen eteenpäin. Raamattu on syntynyt, sitä ei ole siis tehty, tekemällä tehty, vaan se on syntynyt. Ja sen synnyttäjä on Jumala. Ja Pyhä Henki on siinä se inspiraation tuoja. Ja sitten myöskin ihmisen kynää on tarvittu, että ne on taltioitu. Ja Pietari kirjoittaa näin, että profetaalinen sana on meille entistäkin lujempi. Ja me tehdään hyvin, kun otetaan siitä vaari, eli kiinnitetään ja pidetään huomio siinä, niin kuin pimeässä paikassa loistavasta lampusta, kunnes päivä valkenee ja kointähti syttyy teidän sydämissänne. Ja ennen kaikkea teidän tulee tietää se, että yksikään Raamatun profeetia oli kenenkään omin neuvoin selitettävissä, eli ei ole syntynyt ihmisestä itsestään, sillä mitään profeetia ei ole koskaan tuotu esiin ihmisen tahdosta, vaan Pyhän Hengen johtamina ihmiset ovat puhuneet sen, minkä saivat Jumalalta. Nämä kaksi Uuden testamentin kohtaa kertoo meille hyvin olennaisen osan siitä, että miten Raamattu on syntynyt. Totuuden korkeimmasta kukkulasta käydään kovaa taistelua tänä aikana, ja erityisesti tämä kohdistuu meidän nuoreen sukupolveen. Ja tällainen Sean McDowell, joka on amerikkalainen tunnettu uskonpuolustaja, nuoren polven teologia, on sanonut näin hyvin, että älä hylkää jotain vain siksi, että vanhempasi opettivat sen sinulle. Tämä on tätä nuorten kapinaa. Hylkää jotain vain siksi, ettei se ole totta. Ja tämä sopii meillekin.
kun me mietitään, että mikä on totuus ja miten me löydetään se, niin jotain meidän täytyy tästä tiedon valtavirrasta hylätä ja jotain säilyttää. Ja totuushan on se jakava asia, jota meidän tulee vaalia. Okei, sitten katsotaan vähän Vanhan testamentin synnystä. Jotain ajatuksia. Että miten se ihan oikeasti on meille tullut? Ja Vanha testamentti syntyi juutalaisen kansan keskuudessa. Ja se käsittää historiallisen jakson sieltä luomisesta Kristukseen. Ja sen keskushenkilö on Mooses. Meillä ei ole yhtäkään Vanhan testamentin alkuperäistä käsikirjoitusta jäljellä, joten kaikki meille säilyneet, ne on käsikirjoituskopioita. Mutta hebrealaisen kansan vahvuutena oli tämä suullisen perimätiedon siirtäminen mekaanisen muistin avulla. Ja se antoi tämmöisen hyvin tarkan pohjan tälle kaikelle perimätiedolle. Hebrealaiset oli tarkkoja kirjoitusten kopioimisessa. Joku jossain lähteessä oli tämmöinen ajatus, että jos se homma olisi ollut kreikkalaisten harteilla, niin se ei olisi ikinä onnistunut. Kansan luonne on niin erilainen, mutta juutalainen tarkkuus ja pedanttisuus on ollut tämmöinen suojaava tekijä, että ne kirjoitukset on tulleet meille. Tuo ei ole juutalainen, se on joku lapolainen turisti. Se on Qumranin luolien äärellä. Eli vanhimmat Vanhan testamentin käsikirjoitukset on ajalta 100 vuotta ennen Jeesusta. Ja nämä Qumranin kirjakäyrät löydettiin 47-56 vuoden aikana tuolta Kuolleenmeren laaksosta. Sieltä löytyi 900 tekstikappaletta, joista merkittävin oli kokonainen Jesajan kirja. Ja se oli todella mullistava löytö. Ja Raamatun tavallaan sellainen tsekkauspiste, että ne tekstit todella on siirtyneet meille alkuperäisinä. Vanhan testamentin ymmärtäminen ja tutkiminen vaatii hieman kärsivällisyyttä, koska tekstit on melko vaikeaselkoisiakin. Ja Vanhan testamentin kanonisointi alkoi jo varhain, mutta juutalainen perimätieto kertoo, että profeetta Esra sitten saattoi sen loppuun. Ja koska Raamattu ja Israelin kansa on sidottu toisiinsa erottamattomalla tavalla, niin myöskin tämmöinen juutalainen jako Vanhaa testamentia ajatellen, niin se kohdistuu tähän kolmeen osaan, lakiin, profeettoihin ja kirjoituksiin. Ja juutalaisuuden piirissä on kaksi näitä kanonia. Kanonia, eli tällainen palestinalainen, joka vastaa tätä meidän Raamatun Vanhaa testamenttia, ja sitten tällainen Pohjois-Afrikasta aleksandrialainen kanoni, jossa on myöskin nämä apokryfikirjat mukana. Eli tällaiset myöhäisjuutalaiset kätketyt kirjat, jotka ei ole profetaaliselta syvyydeltä ja hengenvoimaltaan verrattavissakaan sitten Vanhan testamentin kirjoituksiin. Ja jostain suomalaisesta Raamatusta nekin löytyy. Vanha testamentti kirjoittiin suurelta osin hebreaksi. Ja hebrealaista Vanhaa testamenttia kutsutaan Tanakh nimellä. Ja sitten tämä Septuaginta, se on Vanhan testamentin kreikkalainen käännös ja se on tehty noin 200 vuotta ennen Jeesusta. Tässä on tämmöisiä lyhyitä yleistietoja Vanhan testamentin liittyen. Ja juutalaiset on edelleen kirjan kansa. Tämä kuva on itkumuurin vasemmasta reunasta sieltä miesten puolelta. Siellä on semmoinen luola, kirjastoluola, rukouspaikka. Ja tuo muutaman vuoden takaisin Israelin matkalta otettu kuva. Juutalaiset on edelleen kirjan kansa ja ne on kirjoitusten ystäviä. Valitettavasti aika vähän on vasta sitä messiaan löytäneitä juutalaisia. Vanha testamentti oli alkuseurakunnan Raamattu ensimmäiset 100 vuotta. Ja tämäkin on ehkä meidän tärkeä ymmärtää. Kun Paavali puhuu kirjoituksista, kun Jeesus viittaa kirjoituksiin, niin hän puhuu aina Vanhasta testamentista. 100 ensimmäistä vuotta alkuseurakunta luki pelkästään Vanhaa testamenttia. Jeesus ja apostolit uskoivat Vanhan testamentin kirjoitukseen. Ja mulle itselle henkilökohtaisesti kaikkein merkittävin todistus siitä, että Vanha testamentti on totta, ihan luomiskertomusta myöten, Noaa myöten, Lootia myöten, kaikkia, mihin Jeesus viittaa. Jeesus uskoi Vanhaan testamenttiin. Ja hänen kuolemansa ja ylösnousemuksensa oli Vanhan testamentin täyttymys.
Emmausten tapahtumien yhteydessä Jeesuksen ylösnousemuksen jälkeen hän tapasi ne kaksi opetuslasta siellä tiellä. Siellä on Luukan evankeliumissa kerrottu näin, että alkaen Mooseksesta ja kaikista profeetoista hän selitti, mitä kaikissa kirjoituksissa oli hänestä sanottu. Eli nämä on Jeesuksen sana. Eli Jeesus selitti opetuslapsille, miten vanha testamentti kertoo hänestä ja millä tavalla Messias ennusteet on siellä sidottuna. Ja Paavali sanoi, kun häntä kuulusteltiin, niin hän sanoi näin, että uskon kaiken, mitä laissa ja profeetoissa on kirjoitettu. Mä sanoisin näin, että meillä täytyy olla tämä sama uskontunnustus. Uskon kaiken, vaikka me mennään elää sen lakiliiton mukaan, mutta kuitenkin uskon kaiken, mitä profeetoissa ja laissa on kirjoitettu. Koska se on pohja tälle uudelle liitolle ja uudelle testamentille, jota me nyt eletään. Vanha testamentti aloitti sen, minkä uusi testamentti sitten suorittaa loppuun. Ja vanha testamentti johtaa meidät lain kautta Kristuksen armoon. Ja evankeliumissa Jeesus lainaa 22 vanhan testamentin kirjaa, niin tämä on 39 yhteensä. 22 kirjaa on, joita Jeesus siteeraa tuolla evankeliumin teksteissä yhteensä noin 70 kertaa. Sitten hebrealaiskirjeessä, jonka kirjoittaja ei ihan tarkkaan tiedetä, siellä on viittauksia vanhaan testamenttiin ja siteerauksia 85 kertaa. Ja ilmestyskirjassa määrä vain nousee 245 viittausta vanhaan testamenttiin. Sitten joitakin ajatuksia uuden testamentin synnystä. Tästä sitten löytyy paljon enemmän jo tietoa. Uuden testamentin kaikki kirjoitukset on syntynyt noin 50 vuoden ajanjakson kuluessa siellä vuosina noin 50-100. Ja neljän evankeliumin kirjoittamisen jälkeen, siis Matteus, Markus, Luukas ja Johannes, ne koottiin yhdeksi kokoelmaksi ja niitä alettiin kutsua yhteisellä nimellä evankeliumi. Ja sitten myöskin Paavalin kirjeet koottiin kokoelmaksi, jota kopioitiin sitten sinne seurakuntiin luettavaksi ja tämän kokoelman nimi oli Apostoli. Jostain se uusi testamentti on syntynyt, ei se ole aina ollut sellainen, se on tarvittu vähän syntyvaiheita. Ja kun Luukas kirjoitti jälkimmäisen osan evankeliumiinsa, eli apostolien teot, siitä muodostui tämmöinen yhdistävä akselikirja evankeliumiin ja sitten apostoliteoksen välille. Ja siellähän se on meidänkin uudessa testamentissa siinä kohtaa välissä evankeliumien jälkeen ennen sitten Paavalin seurakuntakirjeitä. Myös muiden apostolien kirjeitä ja ilmestyskirjaa kopioitiin ja luettiin siellä varhaisessa seurakunnissa. Mutta sitten tuli tämmöinen harhaoppien aika. Tällainen harhaoppinen markkion esiintyi 140-luvulla. Niin nämä harhaopit, joita oli tietysti tällaista gnostilaisuutta, joka pohjautui tämmöiseen salatieteeseen. Ja sitten tietysti judaismi, eli laki pyrittiin niin kuin tuomaan armon tilalle. Niin ne pakotti seurakunnat määrittelemään entistä selvemmin, mitkä kirjat ovat arvovaltaisia. Ja Roomassa sitten 100-luvun lopulla vaadittu tämmöinen Muratonin kaanon määritteli, missä kirjoituksessa nähtiin jumalallisen arvovallan merkit. Ja tämä Muratonin kaanoniin kuului nämä neljä evankeliumia, apostolien teot, sitten Paavali 9 seurakuntakirjettä ja 4 tämmöistä yksityiskirjettä, Juudaksen kirje ja 2 Johanneksen kirjettä ja ilmestyskirja. Huomaatte, että sieltä puuttu Pietarin kirjeet ja Jakobin kirjeet ja 3. Johanneksen kirje. Sitten joidenkin näiden kirjojen arvovallasta apostolisen uskon todistajana käytiin vielä kauan aikaa keskustelua. Ja nykyisin tunnettu tämä 27 kirjan kokoonpano on ensimmäisen kerran mainittu vuonna 367 aleksandrialaisen piispan kirjoittamassa kirjeessä. Ja sitten kirkolliskokous vuonna 400 vahvisti Uuden testamentin lopullisen kokoonpanon. Perusteena oli 2. Kirjoitusten apostolinen arvovalta ja katolinen leima, eli yleissitovuus. Ei liity millään lailla katolisen kirkko, vaan terminä tämmöinen, että se oli yleissitova, jota voitiin katsoa, että se soveltuu kaikkien seurakuntaelämään ja kristilliseen elämään. Ja
Tämän Uuden testamentin yhtenäisyyden vahvistaa meille tänä päivänä, kuten myös sen syntyaikoina, Pyhän Hengen sisäinen todistus Raamatun jumalaisesta luonteesta ja voimasta. Esimerkiksi jos mä luen jotain muita lähteitä kuin ne, mitkä on Raamatussa, vaikkapa nyt apokryfikirjojen ja Vanhan testamentin puolelta, niin kyllä mä hengessäni heti huomaan, että ei näissä ole sitä samaa, mitä on Raamatussa. Ja jotenkin näin se on, että alkuaikoina kristityt tunnistivat Pyhän Hengen todistuksen kautta kirjat, jotka Jumalan inspiraatio oli antanut Vanhan liiton kirjoitusten eli Jeesuksen käyttävän Raamatun rinnalle. Ja nyt nämä yhdessä sitten muodosti kirjoitetun Jumalan sanan ja koko Raamattu oli syntynyt. Ja tänään Raamattu on käännetty muuten eri kielille seuraavasti. Wycliffe, Raamatun kääntäjäjärjestön tietojen mukaan. Maailmassa on 7361 kieltä. Näille kielille 683 kieltä on saanut koko Raamatun omalla kielellään. Uusi testamentti 1534 kielelle ja 1133 kielelle on käännetty osia Raamatuista. Ja käännöstyö on tällä hetkellä käynnissä 2659 kielen parissa. Ja vielä 2100 ja risat kieliyhteisö on käännöstyön tarpeessa. Et jos Raamatun käännöstyö kiinnostaa, niin siellä on kielitieteilijöitä töitä. Ja mä oon aina sanonut, että, ja herättänyt vähän meitä ajattelemaan, me suomalaiset, ajatelkaa meitä, miten pieni kansa me ollaan maailman meressä ja miten kauan meillä on ollut oma Raamattu omalla äidinkielellä. Mikä siunaus ja mikä hieno juttu. Ja mä jotenkin ajattelin, että kun saatat oman Raamatun, avaa se aina sillä tavalla, että niin kuin ensimmäistä kertaa näkisit sen. Älä pidä sitä itsestään selvää. Kiitos Agricola ja muiden esiisiä, jotka teki suuren työn 1500-luvulla. Meillä on suomalainen Raamattu. Okei, siirrytään vähän seuraavaan aiheeseen. Jotakin ajatuksia Raamatun kirjoittajista. Niin kuin tuossa alussa sanoin, niin se on Pyhän Hengen, inspiraation ja myöskin sitten ihmisen yhteistyö. Ja on tarvittu ihmisiä, jotka on sitten taltioinut sen. Raamatun kirjoittajina kautta aikoja toimineet hyvin erilaiset ihmiset eri ammattiryhmissä ja kulttuuritaustoista. Ja Raamatun syntyaikaan hyvin harvoilla vain oli kirjoitustaitoa. Ja siksi apuna käytettiin kirjuria. Paavalikin käytti kirjuria, vaikka osasi minä omin käsin. Katsokaa, kuinka suurin kirjaimen minä nyt tähän loppuun kirjoitan omin käsin. Paavali liitti johonkin kirjeeseen. Mutta hän oli kirjurin kautta kirjoittanut sen. Ja tätä kirjurin ammattia pidettiin suuressa arvossa, koska kirjan kansa arvosti tarkkaa tekstiä. Mulla ei kyllä käsialan puolesta olisi ollut mitään, vaikka mä armeijassa olenkin kirjurin, niin käsialan puolesta ei ollut mitään mahdollisuuksia olla kiinni. Mutta onneksi nykyään on kone, saa naputella 10 sormijärjestelmää. Ja kirjoittajana on toimineet maanviljelijöitä, valtiomiehiä, paimenia, lääkäri, tullimies, kalastajia, runolijoita, profeettoja, kuninkaita. Hyvin laaja ryhmä erilaisista taustoista. Ja se mikä on hienoa, niin kirjoittajien persoonallisuus näkyy aina kirjoitustyylissä ja sisällöissä. Ja Jumala, joka itse on persoonallinen, toimii myöskin aina persoonallisuuksien kautta. Ja sinunkin kautta. Sinä omana persoonana, Jumala haluaa käyttää sinua. Ja saat olla persoonallisesti omana itsenäsi Jumalan käytössä. Jumala ei muuta meidän persoonallisuutta. Meidän luonnettahan kyllä kasvattaa Kristuksen kaltaisuuteen, mutta persoonallisuus säilyy ja se on jotain sitä, mitä Jumala on meihin antanut. Ja myöskin Raamatussa näkyy Jumalan rikas persoonallisuus ja kirjo, mitä hän on antanut meille ihmisille.
Sitten nämä kirjoitukset, nehän sisältää, siellä on lakitekstiä, siellä on historiallista kerrontaa, siellä on henkilökuvauksia, siellä on henkilöhistoriaa, siellä on filosofista pohdintaa, siellä on runoutta, siellä on profetaalista ilmoitusta, siellä on uskonoppia, siellä on ilmestyksiä. Hyvin monipuolinen niin kuin erityyppisistä teksteistä. Ja miten ne taltioitiin alun perin? Laki kirjoitettiin kiveen, Raamat sanoo, että Jumalan sormella Mooseksen laki kirjoitettiin kivitauluihin. Meillä on vieläkin sellainen sanonta, että no ei se nyt ole ihan kiveen hakattu juttu. Mistä se tulee? Se tulee sieltä, kun Mooseksen laki kirjoitettiin kivitauluihin. Meilläkin löytyy Suomesta kivikirjoitusta ja se on aika kestävää. Savitauluihin, pronssilevyillä, joitakin pronssilevylöydöksiä on, mihinkä on kirjoitusta taltioitu. Sitten papyrus, eli papyruskaisasta valmistettu paperin kaltainen jo aika ohkainen ja kevyt. Ja sitten nahka, bergamentti, nahkakäärö. Tämä oli se alkuajan kirjoitusjuttu. Että meidän kirjapainotekniikka, se on vasta aika nuorta loppuviimeksi. Gutenberg sen keskiajalla keksi. Okei, sitten mennään tämmöiseen ehkä vähän tärkeämpään aiheeseen. Tämä on tällaista johdantoa ja lämmittelyä vähän Raamatun tulkinnasta, koska tämä tulkinta on kuitenkin tosi tärkeää. No, miksi Raamattua pitää tulkita? Eikö sitä voisi vain lukea ja toteuttaa? Ja uskoa. Näinhän me tehdäänkin. Me uskomme sen, mikä on kirjoitettu. Mutta joka tapauksessa Raamattua me kuitenkin tulkitaan. Tekin olette tänään tulkineet asioita. Kuinka moni on tullut tähän Raamattukouluun sillä oletuksella, että velimatti täällä kertoo Raamatun asioista ja tekee tyhjäksi kaiken sen jumalaisen arvoilla? Kenellä on ollut tämmöinen tulkinta tästä? Ei kenelläkään. Niin te olette tulkineet, että tässä Raamattukoulussa johdetaan syvempään raamattuluottamukseen ja uskoon. Te olette tehneet tulkinnan. Huomasitteko? Kukaan ei ole teistä tullut, että okei, mennäänpä sen kuuntelemaan, onko se tekee tyhjäksi Raamatun jumalaisen arvovallan. Te olette tehneet tulkinnan. Oletuksen, jonka pohjalta olette toimineet. Ja näin me paljolti tehdään, kun me luetaan Raamattua, niin me tulkitaan sitä. Ja joskus me ollaan sokeuduttu niille tulkinnoille. Ja siksi on hyvä, niin kuin mä sanoin, että avataan Raamattuja niin kuin en koskaan olisi nähnyt ennen sitä. Ja luen sitä sillä tavalla. Ja luen sitä rukoillen. Että pyydän Pyhä Henki, avaa tätä kirjoitusta. Avaa sinä ja anna ymmärrystä. Jeesus avasi opetusasten ymmärryksen käsittämään kirjoitukset. Ja me tarvitaan sitä, että Jumala saa avata meidän ymmärrystä käsittämään kirjoitukset. Joskus me ollaan hitaita ymmärrykseltämme ja on monenlaisia esteitä ja meillä voi olla erilaisia lukkoja, mutta kun me rukoille luetaan Raamattua, niin varmasti Jumala näyttää asioita sitten ja avaa ymmärrystä ja ymmärrys myöskin lisääntyy. Me käytetään tulkintaa jatkuvasti ja on hyvä puhua Raamatun tulkinnasta, koska se vaikuttaa todella paljon meidän kristillisen elämämme sisältöön ja laatuun. Raamatun oikealla tulkitsemassa on saatu paljon tulosta aikaa Jumalan valtakunnassa, mutta väärällä tulkinnalla tai väärällä painotuksella on saatu myöskin paljon vahinkoa aikaa. Räikeimpänä esimerkkinä miekkalähetys ja ristiretket, jolla kristinuskoa levitettiin väkivalloin. Tai johonkin lopun aikojen opetukseen liittyen väärät painotukset, jotka on sitten saanut vahinkoa aikaan. Saatanakin siteeraa kirjoituksia. Ja hän siteerasi muun muassa silloin, kun hän kiusasi Jeesusta, mutta hän tulkitsi väärin. Sanonta lukee kuin piru Raamattua. Osaatte vähän aavistaa, mihin se liittyy. Jeesusta kiusatessaan paholainen tuli, ja kun Jeesus oli ensimmäisen jutun jo torjunut, että kirjoitettu on, niin paholainen kokeili samaan keinoa. On myös kirjoitettu, että hän antaa enkeleilleen käskyn sinusta ja he kantavat sinua käsillä, että loukkaisi jalkaisi kiveen. Heittäydy temppelin harjalta alas. Näin hän on kirjoitettu. Eli saatana
siteerasi ihan sanatarkkaan kirjoituksia psalmista, mutta hän tulkitsi väärin. Ja Jeesus sanoi, että on myös kirjoitettu, älä kiusaa Herrasi Jumalasi. Tämä on sitä keskustelua, Matteus 4, sieltä voi katsoa. Elikkä vihollinenkin osaa siteerata kirjoituksia, mutta tulkitsi väärin. Ja sen takia on tärkeää, että me oikein paneudutaan Raamatun oikeaan tulkintaan. Eikö se aina hyökkääkin sanaa vastaan? Kyllä, pyrkii tekemään sen tyhjäksi, joo. Mutta Jumalan sana on kyllä meidän paras, koska sillä Jeesus voitti kirjoitukset. Ja Jeesushan muuten siteerasi joka kerta näissä niin viidettä Mooseksen kirjaa. Ja mä oon sanonut joskus, että kun jos Jeesus voitti kiusaukset viidennellä Mooseksen kirjalla, niin kuinka paljon enemmän me olemme ensiarvoisessa asemassa, kun meillä on koko Raamattu, myös Uusi testamentti. Tulkitaan siis kirjoitusten oikeaa Jumalan tahdon mukaista soveltamista käytäntöön. Ja niin kuin mä tuolla laitan, että sen sillä on suuri merkitys meidän kristillisen elämän sisältöön ja laatuun. Miten Raamattua tulee sitten tulkita? Joitain, mä otan tämmöisiä ihan heittoja, koska ei tässä ole aikaa mennä kovin syvälle. Mutta ihan tällaisia perusperiaatteita. Katso aina ensin tekstin ilmiselvä merkitys. Mitä siinä on kirjoitettu? Sitten on tärkeää, että me otetaan huomioon kokonaisuus. Mä pakko hakea tuota varastosta poikien vanhan satukirja. Peppi Pitkätossun tarina. Kukaan teistä ei voi Peppi Pitkätossua näin. Kas vaan, tämä onkin hauskimpia asumattomia saaria, joita olen nähnyt, sanoi Peppi ja kirjakin. Ymmärrätte. Kukaan järkevä ei. Okei. Mitä herra mullissa? Okei. Ei. Vaan kokonaisuutena. Raamattua luetaan kokonaisuutena. Jos satuja luetaan lapsille ainakin lukukerralla ja jatketaan siitä, mihin on jääty, niin kuinka paljon enemmän Jumalan pyhä sana, niin tulee lukea kokonaisuutena. Elikkä ota huomioon aina kokonaisuus. Ja silloin voi myöskin siteerata yksittäistä jaetta, kun tietää, mihin se liittyy, niin sitä voi siteerata oikein. Mutta ota huomioon sekin, että alkutekstissä ja alunperin niin tämä jae ja lukujako ei ole ollut meillä, vaan se on 1200-luvulla rakennettu sinne auttamaan meitä, että löydämme nopeammin ja se helpottaa lukemista, mutta älä anna sen jae ja lukuja on hämätä kokonaisuutta. Eli on tärkeää katsoa aina se, mihin se liittyy ja mikä on se tekstin kokonaisuus. Sitten puhutaan tällaista kontekstista, eli on tärkeää ottaa huomioon asiayhteys ja mahdollinen historiallinen kulttuurillinen tausta, joka tekstiin voi liittyä. Ja sitten on hyvä kysyä, että mitä kirjoittaja tässä alun perin pyrkii sanomaan? Tällainen eksikeesi. Mikä on se kirjoittajan alun perin tarkoittava sanoma? Mikä tekstissä on sen hetkistä ja mikä taas yleissitovaa? Ne on tärkeää erottaa toisista. Ja oikea Raamatun tulkinta perustuu siihen, että Raamattu selittää ja vahvistaa itse itseään. Ja tämmöinen kahden ja kolmen todistajan sääntö on hyvä. Eli jos löytyy 2 tai 3 Raamatun sisältämään vahvistavaa ilmoitusta, niin se tekee siitä asiasta merkittävän. Ja jos ajatellaan ydinilmoitusta Jeesuksesta, niin löytyy todella paljon. Eli Raamatun perusilmoitus on selkeä ja joskus on hyvä kysyä sitten, että tukeeko tekstin käytäntöön soveltaminen tätä vai onko se ihan hako teillä siitä. Ja Pyhä Henki, joka kirjoituksia avaa, ei koskaan sodi vastoin sitä, mitä hän on kirjoituttanut. Eli Pyhä Henki aina johtaa Raamatun peruslinjojen mukaisesti. Koskaan ei voi Pyhän Hengen ja Jumalan johdatuksen varaa ja piikkiin laittaa semmoisia, jotka sotii Jumalan sanaa vastaan. Joitakin ajatuksia Vanhan testamentin tulkinnasta. Se on se haastava osa, mutta sieltä löytyy todella syvää rikkautta. Elikkä
aina ensiksi tämä kirjaimellinen merkitys, se on Raamatun tulkinnan lähtökohta. Luettiin vanhaa testamenttia tai uutta testamenttia. Mutta vanhassa testamentissa tapahtumien ja henkilöiden esikuvallinen tulkinta on tärkeä. Sieltä löytyy esimerkiksi Egyptistä lähtö, se on esikuva Jumalan pelastusteosta. Pronssikäärme erämaassa kepin päähän korotettuna oli esikuva Jeesuksen korottamisesta ristille. Joona meripedon vastassa on esikuva Jeesuksen hautaamisesta ja ylösnousemisesta. Eli vanhasta testamentista löytyy paljon näitä esikuvallisia asioita, jotka on sinne kätketty hienolla tavalla. Ja Uudessa testamentissa annetaan näille vanhan testamentin sanoille vielä syvempi merkitys, tällainen vertauskuvallinen, allegorinen tulkinta. Esimerkiksi Paavali puhuu Galatalaiskirjeessä Abrahamin vaimasta Saarasta ja orjatar Haagarista, verraten heitä kahteen liittoon, vanhaan testamenttiin ja uuteen testamenttiin. Ja sitten neljäntenä, profetaalinen tässä ja nyt tulkinta. Esimerkiksi Luukkaan evankeliumin neljännen tekstissä on se, kun Jeesus on siellä, onko se Kapernaumin synagogassa, hän avaa Jesajan käärön ja lukee, Herran henki on minun päälläni. Hän on voidellut minut julistamaan evankeliumia köyhille. Ja sitten kun hän käärii kirjan kokoon, hän sanoo, tänään tämä kirjoitus on käynyt toteen teidän korvienne kuulle. Eli se oli tässä ja nyt sovellus vanhan testamentin sisällöstä. Eli nämä neljä, kirjaimellinen, esikuvallinen, vertauskuvallinen ja profetaalinen tulkintasyvyys. Ja ne aina avaa jotain syvempää. Ja tässä on nimenomaan tärkeä se, että me rukoillaan, että Herra avaa meille vanhan testamentin salaisuuksia ja sitä syvyyttä. Mitä siellä on kätketty henkilökuvauksiin, historiaan tai erilaisiin tapahtumiin? Ratkaisevinta on tietysti kokonaisvaltainen Kristusnäkemys, koska koko vanhan testamentti on todistusta Jeesuksesta ja se sisältää noin 450 profetiaa, eli ennustusta, jotka viittaavat Jeesukseen. Ja Jeesuksen kuolema ja ylösnousumus on vahvan vahvistus tälle vanhan testamentille. Älkää luulko, että minä olen tullut lakia tai profeettoja kumoamaan, en ole tullut kumoamaan täyttämään ne. Ja siellä on paljon siteeraukset, kuinka Jeesus kuolemalla ja ylösnousumuksella vahvisti sen, mitä oli kirjoitettu. Vanhassa ja Uudessa testamentissa on lähes 1200 yhtymäkohtaa. Ajattele, miten ne on sidottu toisiinsa. Sitten muutama ajatus vielä Uuden testamentin tulkinnasta. Sama periaate, aina tämä kirjaimellinen merkitys, huomioidaan kulttuuritausta, asiayhteys. Ja tietysti sitten alkutekstin, eli kreikan sisältävä teksti ja selittävä tarkentava merkitys, koska kreikkalaisilla sanoilla on paljon sitten suomen kielen vähän köyhempi monessa suhteessa. Esimerkiksi rakkaussanaan, jota meidän Raamatussa on käännetty vain yhdellä sanalla, niin kreikkalaista alkutekstistä löytyy 4 erilaista rakkaussanaa. Siellä on tämä ystävänvälinen rakkaus, siellä on eroottinen miehen ja naisen välinen rakkaus, siellä on äidin rakkaus ja sitten siellä on jumalainen rakkaus. Ja ne on kaikki eri sanoja, mutta meillä ne on yhtenä sanana tässä. Eli siellä on myöskin alkutekstin avulla voidaan syventää sitä Raamatun tulkintaa ja sanomaa. Oikea tulkinta ja uskollisuus Raamatun kokonaissanomalle, se suojaa seurakuntaa ja sitä kautta myöskin meidän yksilöihmisten elämää harhaopeilta. Esimerkiksi menestysteologia, kerran pelastettu, aina pelastettu oppi, ylikorostettu armo-oppi. Aina pitää kaikki katsoa aina Raamatun kokonaisuuden kautta. Sitten tämä ihan loppuun. Mä otan tällaisen yhden tähän esimerkin tulkinnasta ja oman tunnon vapaudesta. Näitä voisi mennä vaikka kuinka paljon lävitse, mutta pakko ottaa vain nyt yksi ja vähän tämmöinen, ehkä vähän köppäinenkin esimerkki, mutta otetaan nyt kuitenkin. Voiko uskoa mennä armeijaan ja ottaa aseen käteen? Kyllä, ettei se ammu siihen. Joo, siellä on yksi tulkinta.
Koska käsky älä tapa sisältyy myös Uuteen testamenttiin, joten onko sotatilanteessa kristityllä sotilaa lupa tappaa? Uusi testamentti sanoo myös, että esivalta ei turhaa kanna miekkaa, se on kostaja sille, joka tekee pahaa. Jeesus ei itse tarttunut miekkaan. Ja näin on, me katsotaan Raamattua, niin se antaa sekä kielon että luvan samalle asialle. Jäljelle jää oman tunnon, yksilön oman tunnon mukainen toimiminen. Ja meillä on seurakunnassa rinnakkain kaksi erilaista sovellusta asiasta, ja silloin tarvitaan kunnioitusta erilaisten tulkintojen välillä. Näin se on. Siihen jää oman tunnon vapaus, ja sen takia siitä ei voi kiistellä, koska se on katsottavissa kahdelta eri kannalta. Tämä on yksi esimerkki siitä, että miten me samaa kirjaa ja samaa tekstiä voidaan sitten tulkita omalla tavalla. Mulla on tähän kyllä omakin mielipide, mutta niin mä en rupea sitä penkomaan. Sitten ihan päätelemään jopa melkein aikataulussa. Kirja auki, kiitos. Eli tämä on rohkaisu sulle, että lue Raamattua. Lue itse Raamattua säännöllisesti ja noudata sitä. Ja jos olet vain tämmöisen raamattukoulun tai seurakunnan raamattutuntien tai saarnojen varassa, niin kyllä raamattutuntemus jää köppääseksi, ohkaaseksi. Vaikka olisi kuinka hyviä opettajia ja pastoreita, lue itse. Juuru itse sanaa. Ja lue sitä säännöllisesti, lue sitä kokonaisesti, kokonaisuutena. Miljoonat ihmiset maailmassa ovat kokeneet Raamatun sanan muuttavan voiman. Ja Jeesuksen pari sanaa tähän. Jeesus sanoi itse näin. Totisesti minä sanon teille, kunnes taivas ja maa katoavat, ei laista katoa pieninkään kirjain, ei ainoakaan piirto. Ennen kuin kaikki on tapahtunut. Joka siis jättää pois yhdenkin näistä pienimmistä käskyistä ja sillä tavoin opettaa ihmisiä. Sitä kutsutaan pienimmäksi taivasta valtakunnassa. Mutta joka noudattaa ja opettaa näitä käskyjä, sitä kutsutaan suureksi taivasten valtakunnassa. Eli Jumalan sana on kestävä. Se, vaikka taivas ja maa katoaa, niin Jumalan sana ei katoa. Ja siinä on Jeesuksen toinen sana samasta aiheesta. Ja mä aina lapsille sanon, että mä yritän opettaa niille, että ne opettelee ulkoa jonkun raamatun jakeen jossain leirillä tai kerrossa. Että kun sä opit ulkoa yhden raamatun jakeen, niin sun muistissa, sun sydämessä on jotain sellaista iankaikkista, joka kestää, vaikka taivas ja maa katoaa, niin se sana pysyy. Ja mä toivon, että sinä vastuullisena kristittynä huolehdit siitä, että itse syöt sanaa. Pieniä vauvoja äiti imettää ja isä ja äiti antaa ruokaa, mutta aikuiset kristityt lukee itse sanaa, tutkii sitä, rukoilen tutkii sitä ja myöskin voi jakaa sitä eteenpäin. Ja sillä tavalla me kasvataan Jeesuksen tuntemisessa ja täytetään myöskin jumalallisella viisaudella. Se oli tässä pikakatsaus, nopea katsaus. Toivottavasti sait ajatuksia ja sait jotain pohjaa siihen, mikä kirja on Raamattu ja miksi se on tärkeä. Ja toivottavasti janosi kasvaa ja Pyhä Henki saa avata kirjoituksia sinulle omaksi rikkaudeksi ja siunaukseksi ja myöskin tietysti sitä varten, että me voidaan levittää tätä Jumalan tuntemista. Aamen.